No niin, tervepä terve. Mä oon valinsinööri ja mulla on Pemari ja mulla on myöskin ongelma. Nämä kaksi jälkimmäistä aika usein kulkee käsi kädessä, mutta tällä kertaa mun ongelma liittyy tähän. Eli mulla on tietysti avain, tai näitä on kaksikin tuohon pikkupemariin, näitä Pemarin avaimia tuolta aikakaudelta, ne näytti tuolta 2010 vuonna, niin toinen näistä ei toimi, ja se on juuri tämä, mikä ei toimi. Ja tässä näette, kun tuossa klikkailee auton lähellä, niin ei vilkut vilku kumpaankaan suuntaan painettaessa lukkoon eikä auki, niin kyllähän tuolle voisi jotakin tehdä. Ei se nyt sinänsä yksi avain riittää aika hyvin, mutta ainakin täällä on tämmöinen mielenkiintoinen kokeilu, että saadaanko tämä vielä toimimaan. Taustana nyt semmonen, että nämä Pemarin avaimet, niin näissähän ei sinänsä niin kuin ole tarkoitus vaihtaa tänne mitään patteria, vaan se on niin kuin akku, mikä täällä on sisällä, ja se ilmeisesti siinä niin kuin auton virtalukossa ollessaan lataa sitä jollakin tämmöisellä langattomalla latauksella sitten, niin että kai täällä on joku semmoinen pieni käämi sitten, millä sitten saadaan sinne menemään virtaa, niin. Mutta nyt näyttää siltä, että tämä ei kyllä herää ollenkaan, niin se on varmaan kuollut täysin se akku sieltä. Voihan monesti varmaan olla näin, että jos koko ajan käytetään vain yhtä avainta ja se toinen on aina laatikossa ja se on tyhjänä, niin eihän se sille akulle hyvää tietysti tee. Niin katsotaan, jos tämä saisi purettua. Mä oon ostanut nimittäin tämmöisen. Tuolla se kai on. Oho. No sieltä se tuli sujuvasti, eli tämän näköinen siellä vissiin pitäisi olla sisällä. Tämä oli joku Panasonic, kun tämä nyt oli sitten Indonesiassa valmistettu. Joo, Panasonic VL2020 on tämä tyyppi, eli jos nyt sitten kävisi niin, että mä onnistun ja haluat kans kokeilla omaan, niin VL2020, niin sillä löytyy tämmöinen oikeanlainen. Ja tämä tuli mulle ihan tämmöisestä kotimaisesta akkukaupasta, että kannattaa googlailla. Tuli nopeasti kyllä ja järkevään hintaan, niin tällä kertaa en tilannut mistään maailmalta, että mukava, että joskus käy näinkin. Tämä pitäisi nyt saada auki tämä avain, ja tästä kai kun painaa tuota, niin pitäisi tulla täältä pihalle jotain. Jep, eli tämä on se tämmöinen vara-avain sitten, jos jostain syystä nyt sitten ei millään muulla autoon pääsisi, niin tällä kai sitten saadaan se ovi ainakin auki, ja ehkä tällä on joku paikka siellä, mistä saa auto jopa käyntiinkin, en tiedä, mutta niin semmoinen täältä sisältä löytyy, pannaan se pois. Mutta nyt sitten tämä täytyisi kai saada halkaistua jotenkin tämä avain tästä, koska tässä ei muuta semmoista niin kuin avauskonstia kai ole. Niin katsotaan nyt, mä yritän jotakin tukkia tuonne väliin sitten, että lähtisikö se siitä antautumaan. Tuli mieleen, että mattopuukko voisi olla yksi, mutta sitten on tämmöinen joku kännyköiden avaustyökalu, niin otetaan se nyt tuohon kanssa ainakin varoksi. Ja täällä voi olla jotakin muutakin sopivaa, mihin se oli se spatula täällä. Tuo se ei ole aivan niin terävä, mutta sillä voisi sitten jatkaa, jos sen saa tuonne väliin ensin ujutettua tuon toisen, niin kokeillaan. Tuossa olisi tuo mun hieno suurennuslasekin, mutta mä en nyt käytä sitä vielä, jos tämä onnistuu ihan niin kuin muuten vain. Katsotaan, saisiko tuonne tukittua jotakin tuonne väliin. Tässä ei kauheasti näy sillä jälkiä, että tätä olisi aiemmin yritetty avata, mutta tuo pitää tuo rengas varmaan ottaa tuosta pois, se ei siinä pysty sitten välissä enää olemaan. Aika tiukassa se tuntuu olevan, että katsotaan nyt kuinka tämä onnistuu sitten. Jostakin saisi. No nyt saatiin vähän alulle tuolta, niin tämä voi olla jo puoli voittoa. Näköjään tuollainen, kun tänne jäi tämä nysä, niin siitä oli hyvä mennä sisälle. Että en tiedä sitten minkämoiset klipsut täältä löytyy, että paljonko tässä tulee vahinkoa nyt sitten, kun tätä tässä kääntelee. Varmaan sopivasti. Se ei kyllä yhtään niin kuin meinaa antaa tuosta periksi. Tuntuu, että tuossa tulee heti jotakin vastaan, mutta hetkinen, ei. Ikäviä jälkiä vaan tulee. Mitäs jos täältä yrittäisi? Kun mulla on semmoinen ajatus, että siellä saattaa olla semmoinen siis niin kuin joku helma tuolla välissä sitten, että se ei niin kuin sen takia tuo uppoa tällä työkalu sinne yhtään syvemmän. Oho, mitäs nyt tapahtuu? Nyt siitä lähtee tuollainen osa irti. Onkohan tuo hyvä vai huono asia? Täältä varmaan toiseltakin päästä, jos haluaisi, niin saisi samanlaisen irti siitä, mutta en oikein ole varma, että haluanko mä tuota ottaa irti, kun mä haluaisin purkaa niin kuin tämän koko systeemin. Ei, tämähän hajoaa käsiin. Tuo aina lipsahtaa tuo mun työkalu. Onpas hankalaa. Jos tuosta koittaisi saada tuon, niin tällä pystyisi vähän paremmin vääntämään. Pelittää kyllä tämä halkia jostakin. Tämä niin yhtä lupaa
löysin jonkun videonkin tuolta tubesta vielä, että miten tämä tapahtui, niin kyllä se aivan juuri tästä se pitäisi lähteä, että se pitäisi tästä vaan nyt sitten rohkeasti napsauttaa auki tämä avain. Joo, nyt tapahtuu jotain. Noin. Se ei ilmeisesti hajoa tuosta, vaan juuri noin pitää tapahtuakin. Ja sitten vain jatketaan. Se on varmaan taas joku nasta siellä puree, että ei saisi työntää liian syvällekään tätä työkalua, koska siellä on se piirilevy ja sitä ei haluttaisi rikkoa. Nyt meni ikävän syvälle tuosta. Tavallaan tämä pitää niinku rikkoa tämä avain, mutta oikealla tavalla. Noin, aukes. Aivan hiki tuli melkein ainakin. Mutta se ei hajonnut ehkä mistään. Näyttäisi siltä. En tiedä minkälaiset. Onko se vaan lopulta jollakin tommosella liimalla sitten kiinni. Vähän se näyttäisi siltä, että... Tai sitten se on jotenkin kuumennettu ja sillä niin kuin sitten liimattu tavallaan, että se on sulanut tuo muovi siinä. En tiedä. Mutta tuossa nyt näyttäisi olevan tällainen samantyylinen akku sitten. Kyllä, VL2020 juuri sama teksti siinä lukee ja no niin, ja mun kohta jo rikki, kun se on niin monta kertaa lentänyt. Se on niinku ainakin tuosta kiinni ja tuosta sitten tuossa piirilevyssä, eli nämä nyt on vähän eri paikassa nämä kiinnitysjutskat kyllä. Mutta jospa en tiedä, jos tämän saisi tästä ehjänä tämän kiekuran, niin olisiko se sillä sitten kätevää laittaa kiinni, enpä tiedä. Mutta otetaan kolvi ja koitetaan irrottaa se siitä. Otetaan tuosta vähän jotakin pinsettiä avuksi. Tuossahan nuo napit on tosiaan nuo mikrokytkimet näköjään ja sitten siellä on jotakin pientä kamaa tuolla ja täällä on sitten tämä. Onkohan tuo niinku se, niinku mikä lähettää täältä sen, vai onko tuo magneetti sitten se mikä lataa tätä? En tiedä. No ei tässä nyt kyllä kädet riitä, jos mä tuolla pidän tuota kiinni, mutta... Koitan imuroida tuohon sukkaan nuo tinat ja nehän taisi lähteäkin siitä aika nätisti tuosta ekasta tapauksesta. Otetaan sitten toisestakin yhtä nätisti, eikö vaan? Joo, osa lähti, ei ihan kaikki. Olisikohan se nyt? Toinen pää ainakin on irti. Siis tuo toinen. Ei se vähän puree tuolta kulmasta vielä. No, sieltähän se tipahti, mutta tosiaan me ei nyt aivan käy yksin nämä liitännät sitten näissä akuissa, niin tämä vaatii jotakin puuhastelua. Ja että onko se nyt sitten niin, että tostahan lähtee tämä, onko toi nyt sitten niin kuin plussako ehkä. No, joka tapauksessa tämä, joka lähtee täältä niin kuin päällypuolelta tavallansa, niin sehän tässä on niin kuin erilainen. Jos mä saisin ton tosta irti, niin mä ehkä pystyisin vaihtamaan sen, koska mullahan olisi tuossa se pistehitsi. Lähtisiköhän se tuosta sovinnolla? Ei varmaan. Tuon alemman saisi tuonne, niin sitten jos mä saisin siirrettyä ton ylemmän tuosta tähän, niin sittenhän se olisi sillä lailla ihan ok. Tai jos nyt jommankumman saisin siirrettyä. Mutta mä kokeilen nyt tämän ylemmän, että jos tohon niin kuin ujuttaisi väliin sitä lätkää, missä se nyt sitten onkaan, niin noikin on varmaan niin kuin pistehitsillä tuolla kiinni, niin eikö ne voisi lähteä sitten siitä irti tälleen vääntämällä. Voi myös olla, että ei lähde. Kovin tuntuu nihkeältä tuo lähteminen. Kyllä vaan kuulkaa aika lujas on. Ei se oikein meinaa haluta siitä lähteä. Mä otan jonkun, millä saa paremmin kiinni. Nyt varmaan joku antaa periksi. Joo, lähti se vain. Saisiko se vielä suoristettua siitä?
jollakin lailla. Mun täytyy muuten laittaa tuo mun pistehitsi lataukseen varmaan. Mä luulen, että tässä välttämättä ei ole riittävästi virtoja. No niin, nyt taas jatkuu. Eli mitä on tapahtunut, niin mä oon tästä uudestakin akusta napannut irti nyt sitten sen, mikä siinä oli se. Tuossa se onkin kiemuralla, kun mä käänsin näillä pihdeillä siitä irti. Siitä jäi nyt vähän tuollaiset ikävät joku piikit. Mä en oikein tiedä, onko ne reikiä vai ei, mutta en tiedä, menikö se jo hajalle tässä kohtaa, kun mä revin tuon tuosta irti. Mutta se selviää nyt sitten varmaan aikanaan. Mutta yksi, mikä mä jostakin luinkin netistä, että tuo on erilainen tuo piikki tuossa. Eli tässä uudessa on tämmöinen leveä kanta siinä, niin jossain foorumilla joku oli kirjoittanut varmaan PTCF:llä, että tuo jää tosta niinku koholle ja sitten kun tämä lyö kasaan, niin ei ole hyvä lopputulema sitten, kun tää kinnaa vastaan siellä. Niin mä voisin tosta koittaa kaventaa tuota, että mä saan tämän istumaan syvemmälle sitten tänne paikallensa. Eli kun se pistetään niinku tuohon, niin nyt se jäisi vähän kantamaan tosiaan tuolta, että se ei aivan mene kunnolla tuon piirilevyn pintaa vasten, niin koitetaan nyt sitäkin vähän työstää tuosta ensin. En tiedä kuinka se onnistuu, mutta otin tämän Dremelin sitä varten tähän. Näyttäisi mun mielestä, että nyt se voisi mennä aika hyvin. Joo, nyt se menee syvemmälle. Tuon syvemmälle sitä ei oikeastaan saa. Niin nyt sitten vain tarvitaan tähän vielä tämä päällipuolen kytkentä kiinni ja siihen nyt sitten oli se jossain. Mihinkään se on jo joutunut. Tuon. Niin tämän pitäisi nyt sopia suoraan, koska tämä nyt on tuolta napattu tuolta toisesta. Nuo. Niin mä voisin periaatteessa tähän nyt suoraan sen pistehitsailla, niin mä saan siihen sen oikean asennon kenties. Mikähän päällä? Tuon päällä vaikka. En tiedä mitä tästä tulee. Huonolta vaikuttaa, mutta ei se mitään. Mä pistän tämän pistehitsin tuosta tulille ja siellä no vissiin on vähän ainakin jännitettä. En tiedä onko riittävästi, mutta on siellä jotakin. Luottamus tähän pistehitsiin on näin suuri, että mulla on kuin hanska kädessä, aina kun mä sitä käytän. Mutta tätä kauhean usein kyllä ole käyttänytkään. Kokeillaan nyt sitten tuohon napsauttaa kiinni. Vähän napsahti väärään paikkaan, mutta napsahti kuitenkin. Noin. Vähän saisi olla enemmän potkua varmaan. Noin. Katsotaas nyt. Tarrasko se yhteen? No kyllä se ehkä tarras. Koitetaan nyt vielä. Olisiko se ollut vähän hankalampaa? Vielä jos sais lisää potkua. No, nyt ainakin räpsähti lupaavasti. Jokohan hän nyt sitten pysyisi siinä. Kyllä musta tuntuu, että se on aika tiukalla, ei se yhtään yritä irrota. Joo, hyvähän se on. Pistetään sitten tuo toisen puolen juotokset kuntoon. Tuo on vähän pitkä kyllä tuo kepakko tuosta, siitä voisi sitten nipsaa sitä ehkä palan pois, mutta pistetään nyt ensin kiinni se tuohon. Ja kolvi on taas sitten kylmentynyt. Tinaakin tarvitaan. Olisiko hän? Ja voisihan sinne laittaa vähän tuosta juoksutetta kiinni jollakin. Pannaan tuolla. Koko ajan koitetaan katsoa, että en kai mä vaan sitä vanhaa laita tänne takaisin, mutta ei. Tämä sen pitää olla. No. No. Nyt ei kyllä karkas tinat tuonne väärälle puolelle.
No joo, vähän rumasti meni tuo jälkimmäinen nyt, mutta toivotaan, ettei se haittaa. Pääsikö se mokoma vähän tuolta kohoamaankin? On sitä vielä vähän lämmittää. Joo. Nyt se on siellä syvällä ja tiukasti ja niin napataan siitä vielä tuo. Ei, kuumakin on. Mutta joo, se on nyt siinä. Toivotaan, että tuo tinaklimppikin mahtuu tuonne kuoren sisälle edelleen. Kytkimet tätä niin kuin nappuloita kohti. No, oliko tässä joku niin kuin korkeampi matematiikka, miten se tänne istuu? Ei kai. Kaikki tarpeellinen on kai sisällä. Niin. Mitenköhän tämä niin kuin kiinni laittaminen niin kuin tapahtuu? Jotakin liimaa tämä kyllä vissiin nyt vaatii. Eihän tämä nyt aivan omillaan tuu kyllä enää pysymään. Joo, ei täällä ole mitään, mikä tätä pitäisi kasas. Okei, laitetaan sinne liimaa. Laitetaanko pikaliimaa vai epoksia? Voisi kokeilla pikaliimalla kyllä ensin. Se olisi jotenkin niin nätti laittaa. Laitetaan sitten hetken päästä epoksilla, kun tämä ei kuitenkaan pidä. Mulla ei ole vieläkään sitä pikaliiman kiihdytintä. Se olisi aina välillä näppärää. Tuleekohan täältä mitään täältä purkista? Onko nyt niin, että mä oon saanut tämän kuivatettua? Ja se kuulkaa pahasti näyttää siltä, että täältä ei tule mitään. Olisikohan mulla uutta tuollaista? No mutta löysin tällaisen toisen purnukan, missä näytti, että tavara sisällä vielä liikkuu. Niin kokeillaan tällä sitten. Oho. Tämä tulee vähän niin kuin reilunmoisesti. Tuleekohan kuinka kova sotku? Suuri riski on, että tapahtuu kaksi asiaa. Eli se, että tätä pursua täältä joka paikasta ja tulee vähän ruma tästä avaimesta. Ja toisaalta tietysti se, mikä varmasti tapahtuu, että sormet liimautuu. Sitä voisi tietysti vähän sitä riskiä keventää, kun laittaisi hanskat. No niin, otin pari tuollaista puristintakin tuosta valmiiksi sitten. Niin kokeillaanpas. En tiedä, musta vähän tuntuu, että se ei nyt ehkä ihan joka kohdasta täydellisesti purettua liima, koska sen verran isoja rakoja tuolla näkyy, mutta jos se nyt riittävästi purisi kuitenkin. Annetaan tuo nyt olla tuossa muutamia minuutteja, niin katsotaan sitten kuinkahan tässä mahtoi käydä. Mä nyt annoin tämän joku 10 minuuttia tässä olla ja nappasin sitten nämä puristimet pois niin kuin asiaan kuuluu. Ja kyllä se nyt ehkä jopa tuntuu, että se pysyy kasas, mutta on täällä vähän tällaisia rumia jälkiä, mitä tuli siinä, kun mä yritin työntää täältä sitä työkalua tuolta vähän milloin mistäkin. Ja ei enää aivan niin kaunis ole tämä sovite, mitä se oli alun perin, että vähän tämmönen sinne päin. Mutta käydäänpäs nyt koittamassa, että olisiko se oleellisin kuitenkin kunnossa, että tämä toimisi. Nyt kun sieltä on tämä sitten revitty pois ja pistetty toinen mokoma tilalle. Noniin. Sama lähtötilanne kuin aiemmin, eli siinä on pemari, tässä on avain. Nyt katsotaan mitä maagista tapahtuu, kun painetaan tuosta, vai tapahtuuko mitään. Juhuhuhu. Aika hyvä. No sehän kuulkaa näyttää toimivan, eli tämä oli aivan tällainen tekemisen arvoinen juttu, koska nyt on toinenkin avain sitten, jos sattuisi tarvittamaan. Olisi kyllä ennenkin, mutta nyt siinä on se hyvä puoli, että se toimii. Jos tykkäät tällaisista videoista, niin pistäpä kanavaa tilaukseen ja peukkua tälle videolle, niin palaillaan seuraavassa seikkailussa. Moro!